Sitä 3. Oli joo. Joo, hyvä. Entäs ne paikat? Oliko mulla 6? Joo, ja mulla oli 7. Joo, hyvä. No tässähän ne on, joo. Siis kelaamme melkein myöhästyttiin. Niin ihan. No joo, no ei nyt ihan turha niitä alkujuttuja. Ei Niin onkin. ketään just sopivasti tultiin. Hei! Just sopivasti. No niin, oikein hyvä. Hei, oliko sulla niitä? Hemmetti! Elokuva alku näkemättä ja koko leffa pilalla. Siis kato nyt, tää on lihonnut ihan vitusti. Niin onkin. Niin kuin siinä viime leffassa, niin ei vitsi. Mässyttäkää oikein kunnolla. Om nom nom, kyllä on hyvää. Ei minkäänlaista ymmärrystä taidetta kohtaan. Hirveitä possuja kaikki. Hei anteeksi, saisinko mä istua tähän? Kun minun deitti teki mulle oharit, enkä mä oikein osaa katsoa elokuvaa yksin. Mikäs tapaus tämä on? Hän ainakin todistaa sen, että kauneus ja järki eivät mahdu samaan päähän. Siis ei. Onhan täällä tilaa muuallakin. Mitä tämä nyt on? Tää ohjaaja on kyllä ihan mun lemppareita. Mä oon käynyt kattoon kaikki tän leffat. Se edellinen oli vähän floppi, mutta muuten mä en oo joutunut pettymään. Joo, mäkin tykkään ihan hirveästi tän leffoista. Mä kävin katsoa sen trilogiankin ainakin pari kertaa leffateatterissa. Se oli visuaalisesti niin näyttävä ja mä tykkään ihan sikana siitä päänäyttelijästä. Sä oot ihan nörtti, kun viittit useammankin kerran maksaa saman leffan näkemisestä teatterissa. Ha, nörtti. Ei se kyllä vielä nörtiksi tee, jos sama elokuvan näkee 2 leffassa. Nyt come on. Itse näin saman trilogian osat ainakin 6 elokuvissa, pukeuduin ensi-iltoihin autenttiseksi elokuvahahmoksi. Ja nyt niiden leffojen pahviständit ovat makuuhuoneessa, valvomassa untani. Siinä teille saavutettavaa. Näin, ole hyvä. Kiitos. Moikka. Moro, 1 lippu seuraavan näytäntöön 3. saliin, siihen minun vakiopaikalle. Valitettavasti se paikka on varattu, mutta käykö, että laitan tuohon viereen paikalle 7. Mitä helvettiä? Hengitä. Siis rivi 4, paikka 6, varattu. No joo, kyllä se paikka 7 käy. Eli 10 €. Kiitos. Näin, ole hyvä. Kiitoksia. Grâce à l'obscurité de la dernière année, l'évangile inspire une chance sur quelque chose. Taas tuo nainen. Mitä ihmettä hän tekee minun paikallani? Miksi hän kiusaa minua? Paikka on minun. Nyt saa riittää. Nämä vielä. Kiitos. Eli 19,50. Kiitos. Si les plus nobles dans l'esprit supérieur, les signes sonores de la fortune contre la chance, et de prendre les armes contre eux-mêmes de l'eau et arrêter de une révolte horrible. Pas plus étrange sommaire qu'il est cuento spiritual, de quoi de astima que les mille sont naturelles, quelle child les livres. Di une congiunzione che vil moneta di sé, muriare Roma. Podomere rabadote, volare, cadaste, sommer de la morte nos vedos. Los cuemos avance le due, e non uguale a questa. Che ne fai calmiti di obedezione, per cui potrà le sfide e brille. Martin Holmes fiel de progressis media de France de la mort. Hei anteeksi, voisinko minä saada vähän noista sinun karkeista? Minun deittini piti tuoda mulle elokuvahyvästä, mutta ei se koskaan saapunut paikalle.